Tervetuloa seuraamaan järjestyksessään 49. Speakers Corneria, puhujan kulmaa. Aurinko paistaa meille kaikille. Lämpöä on sen verran nihkeästi, että monet jättivät tällä kertaa tulematta mukaan. Mä lupasin kuukausi sitten, että tänään on oppositiopuolueiden edustajat isolta kirkolta, eli Helsingistä, mutta kaikilla suurilla, tärkeillä puoluejohtajilla oli ilmeisesti vielä tärkeämpää tekemistä kuin tulla tänne Jyväskylään kertomaan mielipiteitään. Mutta no hätä, tilanne ei ole näin vakava. Olen tänne saanut kutsuttuna puhujina 4 näkyvää jyväskyläläistä persoonaa, joista osa vaikuttaa valtakunnan tasolla, osa maakuntatasolla ja kaikki myöskin täällä kotikyläni tasolla. Tänään perussuomalaisista on mukana Tapani Mäki, SDP:stä Ahti Ruoppila, Vasemmistoliitosta Eila Tiainen ja kokoomuksesta Sinuhe Wallinheimo. Kaikki nämä 4 esiintyvät puhujat sukunimen mukaisessa aakkosjärjestyksessä, ja olen sopinut, että heidän ajankäyttö, siis puhumiseen käytettävä aika, on noin 7 minuuttia. Minuuttia ennen päättämistä heristen tätä kuuluisaa etusormeeni, joka on merkki siitä, että tiivistää lopun. Hyvät naiset ja miehet, tällä kertaa myöskin teillä kaikilla on mahdollisuus ottaa kantaa joko näihin puheisiin tai muihin ajankohtaisiin asioihin 2 minuutin verran. Ja näitä puheenvuoroja myöntää teille Timo Aalto, käsi ylös. Hän merkkaa tuonne vihkoon. Noin 5 ensimmäistä saa puhua ja teidän puheaikanne on noin 2 minuuttia. No niin, hyvät naiset ja miehet, jatkamme tätä aurinkoista päivää ensimmäisellä puheenvuorolla, jonka käyttää Tapani Mäki. Hän on perussuomalaisten Keski-Suomen piirin puheenjohtaja, Jyväskylän kaupunginvaltuutettu ja Jyväskylän kaupunginhallituksen jäsen. Tapani Mäki, aikaa noin 7 minuuttia, kello käy. Kiitos Kaukkake paikalle. No niin, hyvää alkanutta viikonloppua lauantain merkeissä. Ensinnäkin pyydän anteeksi, että olen pitämään pikkasen muistiinpanoa. Ollut aika kiireinen viikko ja tulin tuossa eilenkin vaikka myöhään kokouksesta, niin sain vähän ajatuksia paperiin laittaa, että pysyy ajatukset koossa. Nyt eletään hyvin vaikeita aikoja ja maamme hallitus on kaiken tämän keskellä. Ja siihen ovat vaikuttaneet tietenkin Suomen vakava taloustilanne, työttömyys ensisijaisesti sekä hallitsematon pakolaiskriisi. Ja ne ovat myöskin tavallisen kansankeskuudessa herättäneet kysymyksiä ja huolta tulevaisuudesta. Asiat ovat kuitenkin niin vaikeita, vaikka niin ratkaisuja varmaan parhaan mukaan yritetään löytää, että tuskin kenellekään mitään ainakaan suoraa vastausta näihin haasteisiin on. Ja uskon myös sen, että oli sitten maamme valtioneuvoston jäsenyys kellä tahansa puolueella tänä päivänä, niin samat vaikeat asiat olisivat edessä joka tapauksessa. Osoitan kuitenkin erityistä huolta Suomen kansallisesta tilasta. Näyttää siltä, että Suomen kansa on pikkuhiljaa jakautumassa 2 kansan osaan, ja se herättää monista meistä huolta tulevaisuudesta, minkä Suomi on matkalla. Samalla ihmettelen hieman suomalaista poliittista kulttuuria ja menettelytapaa tai toimintatapaa. Ja täytyy todeta, että se vanha ilmiö, josta olen puhunut jo yli 10 vuotta sitten, että Suomessakin se ilmiö, että rikkaat ovat rikastuneet ja köyhät köyhtyneet, se on tänäkin päivänä silmiinpistävä merkki, eikä siihen ole saatu myöskään aikaisemmilta poliittisilta päättäjiltä ja eliitiltä minkäänlaista kovankaan suurta muutosta aikaan. Valitettavaa on, ja se pitää tietenkin myöntääkin tosiasioiden valossa, että leikkaukset aina ovat koskettaneet väkevimmin ja kipeimmin heikkompiasessa olevia kansalaisia. Näin ei missään tapauksessa saisi olla, koska se entisestään lisää yleistä pahoinvointia, julkisia menoja, kuluja,
ja vaikeuttaa heikompi osaisen mahdollisuuksia selviä arjesta ja nousta vaikeuksien keskeltä normaaliin tasapainoisen elämään. Kouluttautuminen ja työelämä jäävät yhä kaukaisemmaksi, koska ei ole mahdollisuuksia taloudellisesti eikä sitten kaiken näköiset muun muassa mielenterveysongelmat saattavat lisääntyä tämän seurauksena. Tämä ei ole kuitenkaan mikään uusi ilmiö. Tästä ei ole montaakaan viikkoa, kun joku tutkimusprofessori, jonka nimeä nyt en valitettavasti muista, kertoi televisiossa, että jo 1900-luvun alussa Suomessa oli 8% Suomen kansasta nälkäkuoleman partaalla, mutta heitä ei autettu, vaikka siihen olisi ollut mahdollisuus. Mä luulen näin, että tänäkin päivänä on mahdollisuuksia, mutta onko siihen halua ja tahtoa? Se on jo sitten toinen kysymys. Ja sitten mennään vähän pakolaispolitiikkaan Euroopan unioniin. Euroopan unionin pakolaispolitiikka tarvitsee mielestäni täysremontin. Niin ulko- kuin sisärajatkin ovat vuotaneet hallitsemattomasti. Eikä tilannetta ole vieläkään saatu kunnolla hallintaan. Nythän on yrityksiä ja tekoja alettu tekemään. Pikkuhiljaa Eurooppa ja Suomikin alkaa heräämään tähän tilanteeseen. Mielestäni, tämä on nyt minun oma henkilökohtainen mielipiteeni, mutta Saksan liittokansleri Angela Merkel on toiminut mielestäni vastuuttomasti suhteessa Euroopan jäsenvaltioihin, Dublinin sopimuksen sisältöön ja itse pakolaisiinkin. Sinisilmäinen ja hallitsematon suhtautuminen on vaarassa suistaa koko Euroopan ennen pitkää kaaokseen. Vastuuta kuitenkaan ei kukaan ole valmis ottamaan, eikä sen mahdollisista seurauksista. Schengen-sopimus on tullut tiensä päähän. Ja EU:sta tuntuu pikkuhiljaa olemaan enemmän haittaa kuin hyötyä. Millaisen Suomen me jätämme tuleville sukupolville? Mikä on tämän kaiken lopputulos? Tällä menolla koko Suomen sosiaalijärjestelmä, niin kuin Pohjoismaissakin, sosiaalijärjestelmä tulee kaatumaan, kantokyky ei yksinkertaisesti kestä, ja kansan kahtijakautuminen voimistuu tuntuvasti. Myös yhteiskuntarauha tullaan todennäköisesti ennen pitkään menettämään. Nyt on korkea aika tunnistaa tosiasiat. Se on kaiken lähtökohta. Jos tosiasioita ei haluta tunnustaa, käy huonosti. Nyt on poliittisten päättäjien, eliittisen johdon ja myös markkinavoimien moraalinen velvollisuus korjata tilanne. Ajattelematon puoluepolitiikka ei johda mihinkään. Tosiasiat on lyötävä pöytään. Suomi tarvitsee pikaisesti erityisen köyhyysohjelman, jossa työllisyys on tietenkin keskeisessä asemassa. Vanhuksille, sairaille, työttömille ja vähävaraisille tulee antaa erityinen piristysruiske, jolla annetaan edes mahdollisuus nousta heille oikeutettuun oikeaan ihmisarvoon. Elinkeinoelämään ja työnantajien tulee kantaa yhteisvastuusta. Sanoista ja selityksistä pitää alkaa konkreettisia tekoja. Ja kukaan, minusta se on moraalin kysymys ja vastuu, kukaan ei saa rikastua köyhyttämällä kanssakulkijaa täällä Suomen kansan keskellä.